Alright, tervetuloa meikään videolle. Joten näitä vähän sen mun toinen vlogi, että mulla on näitä, miten mä toin reissulta Tampereelta. Mä en kuvannut mitään, mä en huvittanut. Suuresti ennen linkki ostin. Minä Ruotsissa mä kävin hakemassa tämän. Ja kaupapeleissä sai Red Perimiksi, että sellaista. Menin ostamaan kuulia. Arvo miksi? Missä se panos? Pano kieltäisi, niin mitä nyt tehdään. Mutta älkää peläkkä, mä en näy teitä. Että mulla on tää toinenkin tässä ollut. Ja mulla hajos korkki toiselle. Mitä sen näytin, kun hajos korkki. Että mulla on tää toinen, minkä mä sain erät kaverilta, että sellaista. Että tämä en osta, minun on pakko mainita, että tää on hyvää juomaa. Ja tämä toi on yksi mainospaikka. Ja tämä. Tää on Amerikas Original Double Bubble Kumpals. Että mulla on tää tarkoitettu silleen, että näiden tämän koneen kanssa pitää käyttää, mutta kun mulla on jossakin se purkkakone, mä joudun tekemään näin. Että sellaista. Ja tää on hyvä purkka. Hakekaa Ruotsista vaikka tämä bubble. Ei se tarvitse olla ainakaan olla mikä olla sellainen purkkakone. Ja silti voi syö tosta. Joo. Ajoin 3 limppaa täältä. 3 päivässä. Ruotsin limpsaa. Kattokaa. Kola. Harboe. Siellä nää 3. Ja juonut 3. Niin, jos se on samalla kaloin tuossa samalla. Että oi, sellaista se on. Miten mä oon muuta ostanut täältä? Eiku Ruotsista ja Tampereelta? En mitään. Niin, lakuja mä ostin sieltä. Mahtavaa. Tarpeeksi lakuja syö kooja. Mutta se on laku tuolla. Mutta ja mä suosin tätä juomaa, jos tulee SodaStream ennen drinkkiä. Suosittelen. Tulla Raspberry Berry. Kyllä se on ok, mutta ei päiväkologi, että sori, hakkasin mainospöytä. Että mahtavaa. Että käytiin sillä samalla Ruotsissa, kun me oltiin tuossa Tampereella. Hauvan luona. Ja muut puheeksi vielä tässä. No mä en keksi mitään vlogia muuta juteltavaa, mutta joo. En tiedä, onko tää parempaa laatua. Mä en jaksa täällä. Arvo miksi tää on hajonnut varmasti. Kyllä se ei jos koskaan. Joten kiitos kun vastatte. Siis verestä. Naps.